Lähtö hyväksytään hyvin liikkeelle 2 Shanahi, vahvasti liikkeelle myöskin 6 BJ Punch-Up ensimmäiseen kaarteeseen, laukkaa 4 New York ulkoradoille, 6 BJ Punch-Up johtaa 2 Shanahi on sen kannoilla, 3 sisällä 5 Jenkki Joos toistaa ilman vetoapua, etenee nyt vauhdilla suosikki 9 Classico Meret vauhdilla johtavan numeron 6 BJ Punch-Up rinnalle ja saman tien kärkeen Classico Meretille avauspuolikas ja se kellotetaan aikaan 10-0 tämä takarivistä. 6 BJ Punch-Up seuraa johtavaa, 2 Shanahi 3 sisällä, 4 sisällä 5 Jenkki Joos, sitten sisärataa 1 Owen Kemp, 8 B. Bopper ja Purkon Hänillä sisäradalla 7 Woodhills Elect. Muista on jäänyt ratkaavasti 4 New York. 800 metriä matkaa maaliin 8. iso kenkä lähdössä. 9 Classico Meret vie vauhdilla. 6 BJ Punch-Up on kannoilla. 2 Shanahi seuraa kolmantena. Sitten hieman rakoa 5 Jenkki Joos. Tämän rinnalle 1 Owen Kemp. Kierroksen väliaika on 10-0. Johtopaikalla 9 Classico Meret. Sitä seuraa hyvin 6 BJ Punch-Up. Muutama metri rakoa 2 Shanahi. Sitten on 10 metriä rakoa 1 Owen Kemp, jota seuraa kirissä 8 B. Bopper. Loppukaaren ja 9 Classico Meret johtaa 6 BJ Punch-Up on aivan kannoilla. Sitten on vajaat 20 metriä 2 Shanahi, jota lähestyy vauhdilla 1 Owen Kemp. Se kolmoskamppailuun. Loppusuoralle 9 Classico Meret johtaa sitä haastamaan 6 BJ Punch-Up. Ollaan loppusuoralla ja 100 metriä matkaa maaliin. 6 BJ Punch-Up tulee hyvin ja ohitse 9 Classico Meret kakkosena, 1 Owen Kemp kolmanneksi, 6 BJ Punch-Up.